Teknari sisältää tekstiä, kuvia, ääntä, videoita sekä paljon erilaisia interaktiivisia ominaisuuksia. Näin homma toimii. Lehden vaakasivuja selataan pyyhkäisemällä sormella sivusuunnassa. Seuraavaan artikkeliin pääset vetämällä näytön kuvaa oikealta vasemmalle. Suurin osa artikkeleista sisältää alasivuja, joiden välillä liikutaan pyyhkäisemällä näyttöä pystysuunnassa. Alaspäin osoittava nuoli kertoo, että artikkeli jatkuu. Jotkut videot lähtevät pyörimään suoraan sivulle tultaessa, mutta suurin osa käynnistyy painamalla mustalla pohjalla olevaa keltaista kolmiota. Koskettamalla käynnissä olevaa videota saat esiin videon toistoon liittyviä toimintoja. Videon voi pysäyttää ja sitä voi kelata eteen ja taakse. Apple TV-laitteen omistajat voivat katsella videota halutessaan television kautta. Pienen videoikkunan saa myös koko ruudun kokoiseksi. Pääset takaisin artikkeliin napauttamalla sinistä Valmis-painiketta. Kun kosketat näyttöä, sivun ala- ja yläosaan ilmestyy tummat palkit. Harmaata laatikkoa liuuttamalla voit selata artikkeleiden vaakasivuja. Pääset kuvakkeessa näkyvään artikkeliin nostamalla sormesi näytöltä. Yläpalkin vasemmasta laidasta pääset suoraan Teknarin lehtiarkistoon. Oikean yläkulman kuvaketta napauttamalla voit selata lehden sisältöä vaakasuunnassa. Samalla saat kuvan lehden rakenteesta. Pääset haluamaasi artikkeliin koskettamalla sitä sormella. Kaikki artikkeleiden sisältö ei ole valmiiksi näkyvillä. Esimerkiksi laitteiden tekniset tiedot, faktalaatikot ja näkökulmat saat auki painamalla plus-merkkiä. Kaksipäinen nuoli kertoo, että saat näkyviin lisää kuvia tai tekstiä pyyhkäisemällä näyttöä pysty- tai vaakasuunnassa nuolien suuntaisesti. Ja loput selviää rohkeasti kokeilemalla.